voi kyllä tämän illan perusteella enää puhua maalintekoongelmista. Forslund, kiekko vain päättyy ja sekunnit loppuun. Tänään Heinolassa mennään jatkoajalle. Käydään se Niklas Virtanen. Vielä tulee kirkossakin kuulut. Ja Summeris on juuri kun ruusu pomputtaa. Ja vieläkö tuomari käy neuvottelemassa, että mennäänkö vielä tässä tarkastelemaan videolta vielä, mutta kyllä Summeri oli pärähtänyt. Ja katsokaa tämä vielä. Tämä tässä vielä kruunaa se kaiken, jos tästä vielä. Mutta Summeri oli juuri pärähtänyt ja kiekko lipuu maaliin. Melkoinen